Moro moro. Joo, meillä on challenge menossa, että se kuka hittaa ensimmäisen Mirakes globaalia kaveriporukalla. Meillä on 10 jätkää tässä näin kiinni tässä skabas. Jokaisella tonni potissa. Se on 10 tonni voittajalle. Kyllä ne taidot on tallella, niinku kyllä se... En mä tiedä vittu, ei ne mihinkään katoa. Vittu. Ihan vitusti keikkaillut tässä näin menemään. Mä oon palannut ihan kuulla tätä työkseni kuulla. 5 seconds, be ready. No vittu! Muutenkin mulla challenge tässä. Joo, nyt kyllä lähtee kaveri niin vittu oivaltaan reporttiin, että nyt haisee niin pahasti vittu kaveri saa kissan kusi, että ei saatana. Joo vittu neekeri. Ryssä vielä kaiken. Vittu hyvä tiimvalo. PV. Vittu nyt saatana neekeri! Vittu kerran vielä eteen vittu. Saatana, missä sun äitiin saatana nisti. Haasta saatana! No niin perkele! Sinne hyyty ryssän paska. Tulivat jonossa ja lähtivät pinossa perkele. Kyllä nää niistit niinku jatkossa ei tulla eteen saatana ihan niinku tuolla tavalla mitä edellisellä. Ei vittu, mä en ehtinyt. Se on taas tää ryssänkyssä. Mulla on vähän aika helvetti iso epäusko siihen, että GTA 6 koskaan releasataan. Enempi uskon siihen, että ne vaan upgradeaa online ja jättää GTA vitos. Mä jaksan vittu neekeri saatana tapaa itses. Pinnan nussima juutalainen. Eihän näillä vittu napinoilla mikä niinku tasois peliä vielä. Niinku haloo? Perkelee! Sinä menet helvettiin täältä vittu paskaa. Vittu kaveri sä et usko itekään tohon rannankani vanariin. Kaveri vittu oisko vittu aimpotti helvettiin. Nauti ihan vakista saatana ryssänkyssä. What the fuck? Jup. Et sä vittu oo junglassa saatana kehityspommonen ryssän paska. En mä jaksa vittu neekeri tapaa itses rajoita vittu. Mikä nisti saatana huora vittu. Tappasit itse saatana nisti neekeri huora. Kannattaako sun mennä lähemmäs sinne vittu kehitysvammainen vittu ekko? Niinku haloo?
Joo, ei vittu se on ultiin noin nopeasti tolpildille. Vaan vitun neekeri, kooda vaan. Tänä päivänä löytyy ihan vitusti skriptejä tähän peliin, jopa sellaisia skriptejä, jotka antaa sulle unlimited vitun saatana ability usagen. Mut se maksaa ihan vitusti kyseisestä menusta. Ja se on joku tonnin paikkeilla.